joka Nokialla on tänään mahdollisuus sinetöidä voittamalla tämä ottelu. Ja kyllä tämä Suomi-koriksen kannaltakin aivan upea juttu, että tämmönen buumi ollaan saatu myös divarifinaaleihin. Ehdottomasti kaksi joukkuetta, jotka molemmat hamuaa liigapaikkaa. Ja Nokia nyt on vähän aikaa, kun on viimeksi liigaa pelattu, mutta varmasti tuo ison boostin. Mutta hyökkäys levypallo Malisen käsiin. Nyt Jalonen puolestaan keskeltä korille ja hyvin tuonne Mikko Jalosmainen. Ja levypallo Moorin käsiin, kun Malinen Herbertille. Herbert suoraan syötöstä kolmonen, jossa kuitenkin miehelle jalat viivoilla. Hyökkäämään Herberttiin vastaan. Niin kaadalta kuin nyt sisältä ja se on tuottanut tulosta. Kuitenkin loppujen lopuksi ohi ja levypallossa Markus Vään ja toisen päähän Nigel Moore. Gibsonille Gibson kulmasta kolmonen ja vihdoin onnistuu kotijoukkue 3 pisteen heitossa. Ja siitä vastaa Hunter Gibson. Ja pelaa pallon Jaloselle. Jalonen aivan ilmiömäinen syöttö Markus Vänille ja Vään Jalonen pallon kanssa tarjoilee Moorille. Moore vapaana kolmosessa ja kolmopallo kuitenkin Korihaille ja Herbert puolestaan keskeltä korille ajaa loppuun saakka ja komea ajo Mikael Herbertiltä. Oli hieno ajo, hyvä viimeistely tällä hetkellä olla. No vielä 13 minuuttia aikaa opetella. On joo. Markus Vään vahva hyökkäys levypallo ja kaveri pumppaa vielä pallon pussia tilanteesta virhe. Ja sen jälkeen Treat tarjoilee alley-oop-syöttöä Baileylle. Kyllä nämä on semmosia syöttöjä, että tässä vaiheessa ei kannata ottaa. Ja toisessa päässä Koulaman ja 2 vialla ja ainoastaan 6 virhettä Korihailla. Loistava syöttö Nigel Moorilta, kokeneelta Nigel Moore. Toimitti pallon heittäjälle ja heittäjä toimitti pallon koriin. Ja puolestaan Mikko Jalosen. Moore edelleen. Nyt Colemanille, Coleman aivan vapaa heittoijasti ja levypallo Baileylle. Vähän turhaa Korihat puskee tuohon yhteen ja samaan match-upiin nyt koko ajan. Kun Nigel Moore liitelee tuon Nokian menetyksen jälkeen omiin korkeuksiinsa tällä tilanteeksi 60-51. Aina tämä hienoa nähdä, että esimerkiksi vanhakettu Mikko Jalonen. Niitä ainakin tämän hyökkäyksen perusteella, mutta Korihat pyrkii pelaamaan, kun pallo palataan Vänille ja Vän laittaa pallossa. Siltä näyttää, että lauantaina Nokialla tullaan tätä sarjaa jatkamaan, kun vielä Jeftic rikkoo Mikko Jalosta. Ja kyllä käy tunteet kuumana siellä. Harvoin näkee, että Mikko Jalonen hermostuu. Mikko nyt puhui siinä hieman Serbiaa ja kertoi Jefticille, että mikä on katsotaanpa uusitera tämä tilanne sieltä. Ai. Oliko tää nyt se people's elbow? En tiedä ilmeisesti, mutta olipa kyllä. Joten Jalosella ei ole minkäännäköistä kiirettä, palloa pitää loppujen lopuksi mies ajaa korille ja laittaa pallon pussiin ja siellä jo Korihainen valmentaa tuulettaa samalla kun vielä käy Coleman riistämässä